nyt tallimaidei, mutta mä oon nyt menossa tunnille, joten te näette tunnilla ja meillä on kavalit. Ja mä siis oon varustanut jo kerran. Eli nyt me mennään alkukäynnit ja jo. Eli ottakaa sit vaan alku. Eli nyt me ollaan ravattu taas hetki ja nyt me lähdetään laukkaa, jee! Eli tulkaa laukasella kavalettiin ja sen ei pitäisi olla mikään ongelma. Ja mä otin sen kameran tähän selkään, niin me mennään vielä raviin ja kohta laukkaan. Ja hoplaa! Siitä alatte ottaa loppukäynti. Nyt no, tunti on nyt päällä. Ei minä. Kyllä vähän sattuu, mutta ei se haittaa, koska toi oli kiva. Eli nyt mä laitan jo Kertulle tää riimi. Mutta mä menen varusteet ottaa pois sen karsinassa. No, nyt mä vaan riimu päähän. Emma, tarvitseeko apua? Ei, mä oon iso tyttö, mä saan sen. Mä nyt vähän. No kiitti sitten, nyt mä mein. Tuija. Kyllä mä. Emma, eikö sä sanonut äsken, että sä meet tonne Kertun karsinaan ottaa? Eikö tää mukaan olekaan? Ei valitettavasti. No, ei sillä varmaan mitään väliä. Ei, nyt mä otan tän satulan ja... Oho, mä en jaksa harjata enää Kerttua, mutta tää tallimaide ei taisi olla tässä, kun mä en enää jaksa olla täällä, kun ei täällä ole mitään tekemistä, kun mä pääsis ratsastakaan. Heippa Kerttu. Näin. Hei. Mä kyllä varmaan jatkan tätä vielä hetken, mutta kun mun tästä kamerasta loppuu akku, joten palataan pian.